Ilmatulitusta! Loistavaa! Tässä vaiheessa tosiaan peli vuorossa on Universumin peli Star Star Bang Bang. Ja sitä aivan lyhyen mainoskatkon jälkeen tulevat Saataisiko me nyt sitten yleisöä vaikka hieman kannustamaan seuraavaa pelaajaa ja samalla lämmittelemään? Esimerkiksi Harri voisi antaa rytmiä käden taputuksiin. Level 2. Minä on takaisinkin. Hyvänen aika. Niin on. Vielä. Nyt tulee kyllä sellaiset pohjat tässä, että... Hyvä, level 3 saavutettu siis. Siinä pohjaa muille. No niin. Itse asiassa Heikki, menet sinä